Kohde 10. Rapakivi. Yksi nuorimmista kivilajeista. Kymenlaakson maakuntakiven eli rapakiven nimi voi olla hieman harhaanjohtava. Kyseessä ei suinkaan ole mutainen tai kurainen kivi, vaan granitteihin kuuluva kivilaji, joka saa nimensä siitä, että se rapautuu helposti soraksi. Vaikka ieltään rapakivi on jo noin 1,7 miljardin vuoden vanha, Kyseessä on yksi Suomen kallioperän nuorimmista kivilajeista. Kymenlaakson metsissä liikkuessasi voit nähdä lukuisia sammanen peittämiä pieniä kumpareita, jotka ovat muodostuneet rapakiven hajotessa. Helposti murennevaa rapakiveä on perinteisesti hyödynnetty esimerkiksi teiden rakentamisessa.